Ну, да. Могу ли так? Да, ну, то да. Момент. Я, наверное, я сам там буду. Ну, то да. Kolme ysi olet, joten mä sain elämäni. Ja tänään sain yhden ultima friendin. Ja siinä on toi perkki. Sä ette varmaan halusit tähän. Ja toi satiin. Elvente. Täällä on natu. Tuli taas kiinni. Oi. Vois pelaa AR-modilla. Miksi mä en osuisi mihinkään ihmistä? Ei tää tarvi jäädä. Mun piti puhua tosta Community Daystä. Peldum Community Day tulossa. Mitäs katsotaan täältä? Täältä kato taas. Community Day, October, Community Day, Peldum. Eli alkaa 12 ja loppuu 3. Tai se voisi sanoa, että taas asia, mutta se on oikeasti tää. Ja siis 21. päivä, sunnuntai. Suosittelen pelaamaan Shine Mahdollisuus. Ja en tiedä mikä muuta on sitten isku tuolla. Ja täällä jo on näitä tyttöjä. Ja noi on ihan hienot. Ja mullahan on siis se Pikachu. Kaatsu. Kaatsu löytyy jo. Ei mä saa tuon niitä videon jälkeen. Tuommoinen. Mä oon toi ratsun elättä. No joo. Sitten lopettaa. Mä tehdään. Kiitos. Moi moi.